Tervetuloa seuraamaan, miten täytetään lasku ja miten täytetään matkalasku palveluneuvonnan internetsivuilla. Olet saanut sähköpostilla tai tekstiviestillä tunnukset, joilla voit palveluneuvonta.comissa kirjautua omille sivuillesi, jossa pääset tämän laskutuksen ja matkalaskun hoitamaan. Laskutusosiossa täytetään kaikki ne tiedot, joiden perusteella lasku syntyy, ja matkalaskuosioon täytetään matkatiedot, jotka työhön kohdistuneesta matkasta on syntynyt. Lomakkeella liikutaan joko enterillä tai sarkan näppäimellä, eli tabulaattoripainikkeella. Ja lähdetään tekemään ensimmäiseksi laskua, ja laskun tekeminen voidaan aloittaa joko klikkaamalla tästä linkistä laskutus tai täältä vasemmalta laskutus. Ja kun olet tekemässä uutta laskua, aloitat sen tuolta ylhäältä ja pääset sieltä aloittamaan laskutusmääräyksen tekemisen. Omat tietosi näkyvät tuossa ylhäällä ja laskuttava yritys näkyy siinä alapuolella. Ensimmäisenä annetaan maksajan nimi ja maksajalla pitäisi olla myös Y-tunnus, varsinkin jos kyseessä on rakennusalan työstä tehty laskutus ja se kohdistuu käänteisen arvonlisäveron piiriin, mikä tarkoittaa sitä, että rakennusalan työt laskutetaan ilman arvonlisäveroa ja arvonlisäveron lopullinen maksaja on pääurakoitsija. Ja täytetään sitten nämä muutkin kohdat ja esimerkiksi lisänimi osastokohtaan kannattaa kirjoittaa maksajan lisänimi, joita yleensä isoissa yrityksissä käytetään, esimerkiksi ostoreskontra. Taloyhtiöitä laskuttaessa yleensä silloin merkataan maksajaksi taloyhtiö, joka maksaa laskun ja lisänimeksi isännöintitoimisto, joka laskun käsittelee. Maksuehto on se aika, joka annetaan asiakkaalle laskun maksamiseen. Näytä kohdetiedot -painikkeesta saat näkyville lisätietoja ja pääset tänne antamaan esimerkiksi tilauksen tekijän nimen, puhelinnumeron, tilauspäivän. Ja tilauksen tekijän nimeksi laitetaan henkilö, joka työn on tilannut, ei välttämättä ole sama kuin maksaja. Usein on niin, että maksaja ei edes tiedä, että työ on tilattu, kun lasku on tullut ilman tilaajan nimeä. Suuri vaara on, että maksaja kieltäytyy maksamasta sen takia laskua vedoten, ettei työtä ole tilattu, joten palkansaannin kannalta tämä tieto on tärkeä. Tällaisissa tapauksissa on tärkeää, että myös puhelinnumero löytyy, jotta ongelmat saadaan ratkaistua. Tilauspäivä on päivä, jolloin tilaus on tehty. Tilaajayritys on yritys, joka tilauksen on tehnyt, ja sehän ei aina ole sama kuin maksaja. Esimerkiksi asunto-osakeyhtiö on taloyhtiö maksaa laskun, mutta tilauksen on tehnyt sen taloyhtiön isännöintitoimisto. Taloyhtiöitä laskuttaessa yleensä isännöintitoimiston edustaja on tilaajan roolissa. Kohteen osoite, paikkakunta. Näistä tiedoista hyötyvät sekä asiakas että jäsen matkalaskun takia. Tämä tieto on pakollinen. Sen avulla asiakas pystyy kohdistamaan tai seuraamaan ostamansa työn määrää. Jäsenen kohdalla se on tärkeää matkalaskun kannalta, koska tämä tieto voidaan kopioida suoraan matkalaskulle, jolloin ei tule ongelmia verotuksellisista syistä. Yhteyshenkilö pitää olla, se voi olla sama kuin tilaaja, mutta useimmiten on kuitenkin eri henkilö. Tämä henkilö on yhteyshenkilö työmaalla, joten hänen tiedot on tärkeää olla ainakin ensimmäistä kertaa laskuttaessa, koska tarvittaessa tämä tieto löytyy jatkossa laskutuksesta, jos sattuu jäseneltä itseltään häviämään. Ja mikäli te saatte asiakkaalta tilausnumeron, merkin tai viitteen, niin ne on hyvä kirjoittaa tänne. Esimerkiksi Skanska ei ota laskuja edes käsittelyyn, jos laskussa ei ole heidän viitettään, vaan he palauttavat sen takaisin, joten laskun maksu viivästyy huomattavasti. Sitten varsinainen lasku, kun nämä perustiedot on annettu, rullataan esimerkiksi hiirelle hieman alaspäin ja päästään laskutuserittelykohtaan. Aloitus- ja loppupäivämäärissä ei sen kummosempia,
Jos kyseessä on työsuoritus, urakka, muu korvaus tai materiaali, valitaan ne täältä pudotusvalikosta. Sen jälkeen annetaan tuotteen nimikkeen nimi. Ja jos kyseessä on esimerkiksi työsuoritus, niin tänne sitten kuinka monta tuntia ja A-hinta ja lisätäänkö alvi vai sisältyykö alvi A-hintaan. Ja jos tarvitaan, painetaan lisää rivipainikkeella lisää rivejä tähän, jotta saadaan kaikki asiat sitten kerrottua yhdellä kertaa. Ja tässähän käy sitten niin, että kun te lisäätte näitä tietoja tänne, niin meillä on täällä rivi, joka laskee ja kertoo teille, että missä ollaan menossa laskun loppusumman suhteen. Ja tuosta yksiköstä vielä sen verran, että kun tähän laitetaan vaikka esimerkiksi 40 ja tähän laitetaan H eli tunti, muita tällaisia yksiköitä, joita te voitte tähän kirjoittaa, ovat KPL eli kappale, M niin kuin metri, M2 eli neliömetri ja KM kilometri. Arvonlisäverosta sen verran, että ALV-tapa on arvonlisäveron käsittelytapa. Rakennusalan töissä muistakaa varmistaa asiakkaalta eli ostajalta alvikäsittelystä. Kaikkia rakennusalan töitä ei voida laskuttaa ilman arvonlisäveroa, vaan maksajan ja laskutettavan työn on täytettävä verottajan asettamat vaatimukset. Käänteisen arvonlisäveron käytöstä voitte kysyä lisätietoja asiakkaalta tai toimistosta. Esimerkissä 1 merkataan verottomana, jos ALV-tapana on valittu plus alvi, silloin laskulla lisätään arvonlisävero. Esimerkiksi 2 sisältyy arvonlisävero, eli hinta syötetään verolliselle, jos alvitavaksi on siis valittu sisältää arvonlisäveron. Ja sitten on vielä tämä kolmas vaihtoehto, alvi 8c, jolloin hinta syötetään verottomana ja alvitavaksi valitaan AVL 8c. Tätä tapaa käytetään yleensä, kun laskutetaan yksityistä henkilöä, koska yksityiselle yleensä ilmoitetaan verollinen hinta. Se meni nyt taas jo mäkeen. Sitten esimerkki 3, eli AVL 8c. Hinta syötetään verottomana ja alvitavaksi valitaan AVL 8c. Tätä tapaa käytetään rakennuspalvelusta laskuttaessa, missä maksaja kautta ostaja on arvonlisäverovelvollinen sekä maksaja myy rakentamispalvelua muutoin kuin satunnaisesti. Rakennuspalvelun yhteydessä laskutettaviin tarvikkeisiin voidaan soveltaa käänteistä verovelvollisuutta. Sitten lisäselvityksiä laskutuksesta. Tähän kenttään voitte sitten kirjoittaa työhön tai tarvikkeisiin kohdistuvat lisäselvitykset, jotka tulevat sitten näkyviin asiakkaan laskulle. Ja tämä ei ole sitten se paikka, missä haluatte jättää huomautuksia laskuttajalle. Ylimääräisen rivin saa poistettua tyhjentämällä kaikki kentät. Päivämäärän saa poistettua tuplaklikkaamalla päivämääräkenttään. Jatketaan eteenpäin ja siirrytään matkalaskun puolelle. Matkalaskuotsikon vieressä on linkki, tuo laskutusrivit matkalaskulle. Tästä löytyvät sitten matkalaskuotsikon vieressä on linkki, jota painamalla laskuerittelyssä olevat päivät ja kohteen osoite kopioituvat matkalaskulle. Varaston osoite merkitään silloin, kun matka alkaa ja tai päättyy varastolta. Eli kun painatte tuo laskutusrivit matkalaskulle, ohjelma kysyy, haluatko varmasti jatkaa, ja te hyväksytte sen OK:lla, niin pääsette kirjoittamaan varaston osoitteen, ja lisää rivipainikkeella sitten päästään kirjoittamaan päivämäärät, matkakohteet, lähtö- ja tuloajat, kestot, kilometrien määrä, perävaunun käytön, ruokarahojen oikeus syntyy, kun yli 8 tuntia ollaan oltu, ja silloin saadaan 1 ruokaraha 11 tunnilta 2 kappaletta. Työkaluoikeus syntyy omien työkoneiden esim. Sirkkelin käytöstä
ja on 1 kappale per päivä riippumatta montako konetta käytetään. Puoli- ja päiväraha. Rakennusalalla oikeus päivärahaan ja puolipäivärahaan ainoastaan silloin, kun tekijä yöpyy työpaikkakunnalla ja työkohde sijaitsee yli 15 kilometrin päässä asuinpaikasta. Yöpymispäiviltä ei voi saada verottomasti kilometrikorvausta, vaan ainoastaan meno- ja paluumatkasta. Matkalaskun korvausten määrän ja summat ohjelma laskee automaattisesti, eikä siihen tarvitse puuttua. Ylimääräisen matkalaskurivin voi poistaa samalla tavalla kuin laskutusrivin tyhjentämällä kaikki kentät ja tuplaklikkaamalla päivämäärä tyhjäksi tallentamisen jälkeen rivit häviävät. Lisäselvitykset matkalaskusta painetaan näytä ja päästään kirjoittamaan tähän vain ja ainoastaan matkalaskuun liittyvät lisäselvitykset. Esimerkiksi matkan tarkoitus, tavaranhakua, K-Rauta, Kouvola, Bauhaus, Hollola ja niin edelleen. Jäsenen maksamista käteiskuiteista annetaan tähän tiedot. Siihen syötetään vähennykseen tulevat käteiskuitit esimerkiksi työvaatteista, työkaluista. Syöttäessä on laskettava kaikki kuitit yhteen ja merkattava vain kokonaishinta. Alkuperäiset kuitit on lähetettävä toimistolle postitse. Palkkaa ei makseta tai se korjataan, jos ei kuitteja ole toimitettu. Ja näytä muut tiedot. Siihen voitte sitten kirjoittaa huomautuksia toimistolle. Ja nämä tiedot eivät näy asiakkaalle, eivätkä muille kuin laskuttajalle tai palkanlaskijalle. Laskutusmääräykseen voi syöttää tiedot päivittäin ja viikonlopussa lähettää tai syöttää tiedot kerralla. Laskutusmääräyksen voi tallentaa lähettämättä painamalla nappia Tallenna keskeneräisenä. Tällöin määräys tallentuu tietoihin ja sitä voi muokata, se ei välity laskuttajalle. Valmis määräys lähetetään laskutettavaksi painamalla Lähetä laskutettavaksi. Silloin tietoja ei voi muuttaa muu kuin laskuttaja ja se näkyy tiedossasi tilana Odottaa laskutusta. Kun toimisto on tehnyt laskutuksen, sinulla näkyy tilakohdassa Laskutettu. Silloin kun olet samalla asiakkaalla ja samalla työmaalla pidempään, voit kopioida edellisen laskutuksen painamalla Kopioi laskutusmääräys. Tällöin sinun on muistettava muuttaa muuttuneet tiedot oikeiksi, muuten lasku lähtee niillä tiedoilla, mitä olet lähettänyt. Huomaa, että tässä vaarana on tuplalaskutus.